Mestari ESRC:tä edustava Sanna Koivumäki. Sannaa vastaan tänään tulee HSRC:stä Suomen ranking 8 hallitseva U19 tyttöjen Suomen mestari Milla Uusitalo. Puoliaika. Thank you.
aika. 2018 Suomen mestaruuskilpailu ja naisten yleisen luokan pronssiottelu. Sanna Koivumäki ESRC syöttää, Milla Uusitalo HSRC vastaanottaa. Paras viidestä, ensimmäinen erä 0-0. Väärin 1-0. Vaihtuu tasa 1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Pallo oli hyvä. Kuusi yksi. Väärin vaihtuu 2-6. Thank you.
Pallo oli sisällä, parikymmentä senttiä. 7-2. Kahdeksan kaksi. Rouk. Syötä vaihto 3-8. Neljä kahdeksan. Pallo oikein. Syötön vaihto 9-4. 5-9. Syötön vaihto 10-5, eräpallo. Vaihtuu 6-10. Yksitoista kuusi, erä Uusitalo. Uusitalo johtaa eri 1-0. Viistoista. Pelataan toinen erä. Uusitalo johtaa eri 1-0. 0-0. Vaihtuu 1-0. Vaihtuu tasa 1.
2-1. Vaihtuu tasan 2. Jesle tasan 2 oikealta. Kolme 2. Vaihtuu tasan 3. Vaihtuu 4-3. Vaihtuu tasan 4. Vaihtuu 5-4. Kuusi 4 vasen. Seitsemän 4. Vaihtuu 5-7. Vaihtuu 8-5. Out. 9-5. Kymmenen 5 eräpallo. Vaihtuu 6-10 eräpallo. Seitsemän 10 eräpallo.
80 eräpallo. Vasemmalta 90 eräpallo. Oikealta tasan 10, pelataan 2 pisteen erolla. Yksitoista kymmenen eräpallo. Vaihtuu tasa 11. Jes Lett, tasan 11. Out, stop. 12-11 eräpallo. Kolmetoista, yksitoista, erä Koivumäki. Erät 1-1. Viistoista. Pelataan kolmas erä. Erätilanteesta 1-1. Koivumäki syöttää 0-0. Yksi nolla. Stop. Väärin. Tasa yksi jalkavirhe. Vaihtuu 2-1. Anteeksi, 2-1. Kolme yksi.
4-1. Vaihtuu 2-4. Kolme neljä. Tasan neljä. Viis neljä. Kuusi neljä. Vaihtuu 5-6. Tasan 6. Väärin. 7-6. Kahdeksan kuusi. Yhdeksän kuusi. Oikealta. Syötön vaihto 7-9. Syötön vaihto 10-7 eräpallo. Syötön vaihto 80 eräpallo. Yksitoista kahdeksan erä Uusitalo. Uusitalo johtaa erin 2-1. Viistoista.
Uusitalo johtaa eri 2-1. Neljäs erä. 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Trouk. Syötön vaihto 1-2. Väärin. Syötön vaihto 3-1. Syötön vaihto 2-3. Syötön vaihto 4-2. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Väärin vaihtuu 3-6. Väärin 7-3. Nota. Vaihtuu 4-7. Väärin. Vaihtuu 8-4. Vaihtuu 5-8. Maila rikki. Vaihdetaan maila. Viisi kahdeksan. Syötön vaihto 9-5. Kymmenen viisi, ottelupallo. Väärin vaihtuu 6-10, ottelupallo.
70. Pyydätkö sä lettiä? Ei let. 70. Out. 11-7. Erä Uusitalo ottelu eri 3-1. 11-6, 11-13, 11-8, 11-7.